Moikka! Mä oon Kati Toiselta totuudelta ja me ollaan tamperelainen viestintätoimisto. Me ollaan keskitytty vastuullisuusviestintään, sisäiseen viestintään ja kokonaisvaltaisten brändimielikuvien rakentamiseen. Vastuullisuus on tärkeä osa nykypäivän liiketoimintaa ja se on entistä tärkeämpää pian, kun EU:n CSRD-kestävyysdirektiivi astuu voimaan. Vastuullisuuteen liittyy myöskin monia tahallisia ja tahattomia väärinymmärryksiä ja seuraavaksi tutustutaankin muutamiin myytteihin vastuullisuudesta. Viherpesu. Yritykset ja organisaatiot nostaa vastuullisuutta esiin vain maineen parantamiseksi eikä todellisten muutosten aikaansaamiseksi. Totuus on kuitenkin se, että vastuullisuus kattaa monia eri ulottuvuuksia, kuten sen ympäristönsuojelun, ihmisoikeudet, eettiset käytännöt ja taloudellisen kestävyyden. Vaikka tätä viherpesua esiintyy, monet yritykset ja organisaatiot on sitoutunut vastuullisuuteen ja pyrkii tekemään niitä todellisia muutoksia toimintatavoissaan. Vastuullisuus on kallista. Tehokkuus ja vastuullisuus kulkee käsi kädessä, mutta yleinen harhaluulo on, että vastuullinen toiminta on liian kallista ja että se voi vaarantaa yrityksen kannattavuuden. Totuus on kuitenkin se, että vastuulliset käytännöt ne tuo monia etuja, kuten esimerkiksi säästöjä energiankulutuksessa, tehokkuuden parantamista ja maineen vahvistamista. Lisäksi myöskin yhä useammat kuluttajat ja sijoittajat suosivat vastuullisia yrityksiä. Vastuullisuus on vaikeaa. Vastuullisuuden toteuttaminen voi olla haastavaa, mutta se ei ole mahdotonta. Totuus on se, että vastuullisuus on pitkäjänteistä työtä, joka vaatii sitoutumista ja resursseja. Vastuullisuuden pitää olla osana yrityksen strategiaa ja arvoja. Kun tarvit apua vastuullisuusasioissa, strategiassa tai viestinnässä, niin ota meihin yhteyttä. Vastuu ei paina, se nostaa.